Eka. Lähtikö? Hyvä video on Facebookissa. Pienempi enää. No ihan vähän pienempi. Vittu. Kohta mulla on toinen silmä puhki. Ei se mitään, tiki lähti kuitenkin. Mitä sä teet? Kuva. Me lähetetään toi Ruoholahden terveysasema. Sielläkin tykki. Lähden tuolta pois sitä. K. Kävi mun työkalu. Paskaseen. Menisin vaan hoitaa tälleen. KH kiinteistön työterveyshoitaja. Kalapelu. Tästä käskessä on täällä 20. Aloissa. Mitä säästää niinkö? Toka. Jätkä lähtee tajuun kohta. Tois rupee vuotaa. Montsin. Mä en tiedä. Mulle sä sanoit, että siinä on 4. Niin, se on tossa. Tuo on aika hyvä tossa luomi just. Ihan kulmakarvan alapuolella nyt. Jumala. Mitä se käsi?